No niin, tervetuloa taas takaisin. Jatketaanpa tätä tilaisuutta sitten oppimisen pelillistämisen aiheella. Seuraavaksi meille tulee kaksi asiantuntijaa, Jyri Niskanen ja Petri Tapala Kajaanin ammattikorkeakoululta. Ja me kuulemme sitten heidän esityksessään perustietoja pelillistämisestä ja pelillistämisen ja verkko-opetuksen yhdistämisestä. Petrihän toimii Kajaanin ammattikorkeakoululla verkkopedagogina verkko-oppimisalusta Educamua kehittävässä yksikössä. Ja Jyri Niskanen on puolestaan sit käytettävyyteen ja käyttöliittymiin erikoistunut pelialan graafikko ja toimii siellä sit tiimivetäjänä verkko-oppimisalusta Educamussa. Kuulin juuri, että minun ääni ei kuuluisi. Kuuluuko muille? Kyllä, Päivi kuuluu. Hyvä. Okei. No niin, siellä oli sitten jollain muulla vaan ongelmia. Okei, mutta pidemmittä puhetta. Tervetuloa Jyri ja Petri. Ja olettekin siellä paikalla, niin minäpäs päästän teidät sitten ääneen. No niin. Kiitoksia paljon. Tosiaan tuossa tulikin meidän pienet esittelyt. KAMKilta ollaan ja Educamun nimistä oppimisalustaa kehittävässä tiimissä työskennellään. Minä yritän näytön tuosta jakkaa, niin saadaan diat näkyviin. No niin. Nyt pitäisi näkyä, eikö vaan? Joo, kyllä näkyy. Hienoa. Jeps, tuossa tulikin pieni pohjustus tähän meidän aiheeseen. Eli verkkokursseista ja pelillistämisestä on tarkoitus tässä teille puhua. Ja ihan semmoista perusasioista. Katsotaan vähän, että mistä pelillistämisessä oikeastaan on kyse. Sehän on aika laaja käsitys tai laaja käsite. Ja sitten Jyri puhuu jossain vaiheessa hieman enemmän. Ja sitten katsellaan vähän, että miten verkkokursseihin voidaan yhdistää pelillistämistä, että miten ne vähän niin kuin tukee toisiaan tietyllä tavalla. Tässä on tämmöinen ohjelma, että mitä meidän on tarkoitus tänään puhua. Eli aloitellaan sitten, että katsellaan vähän, että mikä tämä verkkokurssien tilanne nyt on, tämmöisten MOOC-tyylisten verkkokurssien, eli mitä toiveet, odotuksia meillä on ja minkälainen on sitten toisaalta se todellisuus. Vähän sivuuttaa interaktiivisuutta myös siinä samalla. Sitten pureuduttaan tuohon pelillistämiseen vähän ihan perusteista. Eli jos jollain teistä tulee sellainen olo, että pelillistäminen on aika uusi käsite, niin ei haittaa. Tänään opitte siitä sitten noita perusasioita. Sitten katsotaan vähän käytännössä, että miten voidaan yhdistää pelillistämistä verkkokursseihin ja tehdä sitten vähän mielenkiintoisemmaksi kenties kursseja ja toimivimmaksi. Meillä on pari esimerkkiä ja lopussa sitten vielä vinkkejä. Vinkkejä siihen, että mitenkä pelillistämistä voidaan käyttää verkkokurssien kanssa. Olisiko sulla ollut tarkoitus vaihtaa diaa siinä, Petri? Siis tämä ohjelmadia on nyt. Joo, siinä on se ensimmäinen sivu vielä näkyvillä. Sulla on jo esitysmoodissa se, vaan se näkyy tällä hetkellä tuossa, missä näkyy kaikki diat sivussa myös. Okei, se pitäisi kyllä olla. Pitäisi olla kyllä siinä esitysmuodossa. Ja olethan varmasti oikean kohaa sieltä. Kyllä tämä on jaettu. Ihan tuossa kokeiltiinkin aiemmin. Noniin, mikähän siinä nyt sitten on? No ei, mitä mennään vain näin, niin vaihda siitä sitten aina vaan sitä diaa. Niin. Joo, mennäänpä näin. En nyt oikeastaan tässä keksi, että mistä voisi johtua. Mutta kuitenkin meillä on myös vähän tämmöisiä toiminnallisia elementtejä tässä, niin voitaisiin ensin ottaa tämmöinen pieni alkulämpö. Eli kukin voitte itsenäisesti hetkisen miettiä näitä kysymyksiä, joita tässä ruudulla näkyy. Niin vähän saada aivot tähän teemaan, sitten päästään käsiksi itse asiaan. Mutta semmoinen 5 minuuttia mietittiin, että voisi olla semmoista pohdiskeluaikaa. Ehkä nyt vähän vähemmän tällä kertaa, mutta muutama minuutti.
No niin, muutama minuutti tässä on ollut pohdimisaikaa. Tuolla onkin pari kommenttia tullut. Joo, no näitä asioita tässä käsitellään esityksen aikana, niin me voidaan sitten mennä tässä suoraan eteenpäin. Eli ohjelman mukaisesti niin nyt katsellaan vähän, että mitä käsityksiä, toiveita, odotuksia verkkokurssit tällä hetkellä on itse kullakin. Me katseltiin vähän tutkimuksia ja selvityksiä, että mitä opiskelijat on sanonut, mitä toisaalta opettajat on sanonut. Eli mietittiin, että lähdetään niin kuin opiskelijan kannalta, oppijan kannalta katsomaan tätä asiaa. Ja hyvin monien selvitysten mukaan niin opiskelijat toivoo kursseilta tuommoisia mielenkiintoisia, johdonmukaisia, ajantasaisia sisältöjä ja ennen kaikkea vuorovaikutuksellisuutta. Ja tuossa alhaalla on huutomerkki korostamassa hyvää pointtia, ja se on se, että joskus meillä on semmoinen käsitys kenties verkkokursseista, että ne on semmoisia vähän niin kuin opintopisteautomaatteja tietyllä tavalla, että niitä on helppo mennä nopeasti läpi, ja opiskelija haluaa käydä niitä sen takia, että ne on helppoja ja nopeita. Mutta hyvin monien selvitysten mukaisesti, me ollaan itsekin tätä tutkittu, ihan kyselty opiskelijoilta asioita, niin asia ei ole suinkaan näin, vaan toiveet ihan oikeasti on hyvin korkealla silloin, kun vaikka MUOC-kurssille sisään kirjautuu opiskelija, ja sen takia meidänkin pitää niitä luovina tahoina niin olla hyvin, hyvin, hyvin tarkkoisesti siitä, että mitä me tarjotaan, mitä me luvataan. Koska se, mitä opiskelijalle yleensä luvataan, niin on jotain ihmeellistä, innostavaa, todella koukuttavaa ja todella semmoista vuorovaikutuksellista sisältöä. Eli hyvin paljon sitä, mitä toivotaankin. Mutta se todellisuus on ikävä kyllä hieman toinen monta kertaa. Taas tutustuttiin jonkun verran tutkimuksiin, katseltiin mitä on sanottu, mitä on saatu selville, niin hyvin usein passiivinen, tylsä ja tympeä on sanat, jolla kuvataan verkkokursseja. Ei tietenkään aina, pitää muistaa, on todella hyviä esimerkkejä myös, mutta harmittavan usein se menee tuommoiseen. Syitä siihen on tosi monia, mutta yleensä verkkokurssit on tietyllä tavalla aika semmoisia, sanotaanko yksitoikkoisia. Tuossa on tämä kuvitus tässä dialla, jonka piti vähän eri lailla toimia kuin tässä, mutta kun esitys jostain syystä ei suostu aukeamaan, niin kuin oli suunniteltu, niin näinkin se toimii. Eli tässä nähdään semmoinen verkkokurssin tyypillinen rakenne. Eli tutkimusten mukaisesti niin hyvin usein verkkokurssi koostuu luettavasta sisällöstä, jota aina tulee uutta edellisen perään. Välissä on kenties muutamia tehtäviä. Ja semmoinen vuorovaikutuksellisuus oikeasti on aika vähissä. Ja tuommoisen Goyalin ja Goyalin toissa vuonna tekemän selvityksen mukaan jopa 90 verkkokurssisuorituksesta jää itse asiassa kesken. Ja 90% on todella iso määrä, ja pitää muistaa, että jokainen kurssille kirjautunut ei edes aio suunnittelekaan kurssien tekevänsä, eli 90 opiskelijasta ei turhaannu kurssin aikana niin paljon, että jättää kesken sen kurssin. Mutta joka tapauksessa ne kesken jäämisprosentit on aika korkeita, mikä käy ilmi ihan oikeastaan jokaisessa selvityksessä, joita katselen. Eräs opiskelijan kommentti oli tämmöinen, että kurssi oli täysin erilainen kuin luvattiin, ja se kertoo aika paljon siitä tilanteesta, mikä monesti on. Sitten jos vielä interaktiivisuutta katsotaan, interaktiivisuutta eli vuorovaikutuksellisuuttahan monet toivoo, monet haluaa ja myös monet tahot sitten lupaa, koska sillä voi muun muassa tehdä kurssista mielenkiintoisempi ja mukaansa tempaavampi. Mutta tässä näkyy tuo äskeinen kurssirunko niin sanotusti interaktiivisena. Eli niiden luettavien sisältöjen väliin saatetaan lisätä joku painike, jolla aina seuraava sisältö tulee näkyviin. Tämä on tämmöisen Al-Smadin kohtalaisen laajasta selvityksestä peräisin tämä mielikuva. Eli interaktiivisuus usein latistuu siihen, että meillä on muutamia painikkeita, joita voidaan klikkailla, jotta sitten päästään kurssilla eteenpäin. Eli se, mitä luvataan MOOC-kursseille ja muillekin verkkokursseille, ja se, mitä oikeasti saadaan, niin ne on aika eri asioita keskenään. Ja nämä muuten kaikki nämä tutkimukset, joihin tässä viittaillaan, niin nämä on täällä diaesityksen lopussa sitten lähteenä, että jos jotakuta kiinnostaa, niin siellä ne on kaikki saatavilla. Oikein mielenkiintoista materiaalia. Mutta sitten jos lähdetään enemmän sitä pelillistämistä katsomaan, eli sitä, että miten me voitaisiin saada tehtyä niistä kursseista sitten mielenkiintoisempia, saataisiin suoritusprosenttia ylemmäs ja sekä opiskelijoista että opettajista sitten iloisempia
Niin pelillistäminen on eräs oikein hyvä keino siihen. Ja, nyt katsotaan vähän sen perusteita. Joo, Petri kivasti antaa minulle tässä tilaa tässä nyt, eli pelillistämisen perusteita. Ja lähdetään nyt siitä, että pelillistämisen määrittely ei ole yksinkertaista. Että se on niin kuin terminä paisunut tässä viime vuosikymmenen aikana aivan älyttömästi ja on niin moniulotteinen, että sen määrittely alkaa olemaan tosi hankala. Ja sitten kaiken hyvän lisäksi näitä termejä käytetään synonyymeinä, kuten pelillistäminen, oppimispelit tai peleihin pohjautuva oppiminen. Mutta sitten virallisemman määrittelyn mukaan pelillistäminen tarkoittaa tarkoituksellista prosessia, jossa käytännössä mikä tahansa toiminta muutetaan tarjoamaan samanlaisia positiivisia taitoja, kokemuksia ja käytäntöjä kuin perinteisissä viihdepeleissä. Sitten vaikka äsken sanoin, että se ei ole yksinkertaista, niin se määrittely voidaan kiteyttää siihen, että asioista tehdään pelien kaltaisia. Eli toisin sanoen pelillistäminen on sitä, että peleistä tuttuja mekaniikkoja ja elementtejä käytetään erilaisissa ympäristöissä tavoitteena oppia jokin konkreettinen asia. Pelillistäminen on aina jokin konkreettinen tavoite, johon pyritään opetuksessa. Se yleensä on oppiminen ja pelillistäminen tekee siitä kiinnostavaa. Hauskuus voi olla yksi elementti pelillistämisessä, mutta ei se itse tarkoitus. Sitten pelillistäminen ei ole opetuksen viihteellistämistä. Eli ei missään nimessä ole tarkoitus muuttaa opetusta viihteelliseksi, yksinkertaiseksi peliksi tai leikiksi, vaan opiskelijoiden sitouttaminen, motivointi on se juttu, mitä me halutaan näiden pelillistämiselementtien avulla. Pelillistämisessä täytyy olla selkeä tavoite, ja pelillistämisen ja pelin ero kiteytetysti on se, että pelit pyrkii viihdyttämään, kun taas pelillistämisessä on jokin tavoite, ja ne ei ole yksi ja sama asia, vaikka molemmat hyödyntää samoja elementtejä, kuten tarinan kerrontaa, pisteitä ja tavoitteita. Ja sitten pelillistämisen hyviä esimerkkejä tuossa on listattuna, esim. Pisteytys, tulostaulut, rankinglistat, edistymispalkit, kunniamerkit, tasot, tehtäväkokonaisuudet ja joskus jopa jonkunnäköiset valuutat. Siinäpä ihan perusteet. Jeps, tuossa tuli aika napakka informaatiopaketti siitä, mitä pelillistäminen voi muun muassa olla. Ja kannattaa tosiaan pitää mielessä se, että se on hyvin, hyvin laaja käsite ja se, millä tavalla esimerkiksi me se tänään määritellään, voi poiketa siitä, mitä olette aiemmin kuullut. Ja sekä ei tarkoita, että siinä olisi mitään pielessä kummassakaan määritelmässä. Mutta tähän väliin meillä olisi muutama tai oikeastaan kaksi esimerkkiä siitä, että miten pelillistämistä esimerkiksi voidaan hyvällä tavalla hyödyntää ihan semmoisilla perinteisillä MOOC-kursseilla, jotka on itsenäisesti suoritettaviksi tehtyä verkkokursseja käytännössä. Tässä on meillä ensimmäinen esimerkki, yhden opintopisteen laajuinen ilmastonmuutoksen perusteet, jossa pelillistämisestä tuttuja keinoja hyödyntämällä on pyritty auttamaan oppijaa uppoutumaan siihen kurssin sisältöön. Eli käytännössä tavoitteena opettaa se, että mitä ilmastonmuutos on, miten siihen voidaan vaikuttaa, mikä tuottaa päästöjä, miten voidaan vähentää päästöjä ja tämmöistä. Niin tuossa on kolme hyvin tärkeää pointtia tuossa ensimmäisessä palluroissa, eli konteksti, merkitys ja toiminta. Niin se, jotta pelillistäminen voisi toimia, niin se edellyttää sitä, että esimerkiksi sillä kurssilla on selkeä konteksti. Jyri tuossa mainitsi aiemmin tuon tavoitteellisuuden, ja eli sen, että pelin tarkoitus on viihdyttää ja pelillistetyn kurssin tavoite sitten on jotain muuta tehdä, eli on joku tietty tavoite. Usein vaikka oppimistavoitteet voi olla näitä tavoitteita. Niin konteksti on siis tärkeä siinä mielessä. Ja samaten merkitys, eli että miksi me tehdään sitä, mitä me tehdään, miksi opetellaan tätä, mitä opetellaan. Että minkä takia tämä ylipäänsä on tärkeä tämä aihe. Ja tuo toiminta tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tällä ilmastonmuutoskurssilla, niin sen sijaan, että vaan luettaisiin sisältöä ja tehtäisiin tehtäviä, niin on pyritty jollain lailla yhdistämään oikeaan kontekstiin, eli ihan oikeaan elämään. Ja tällä kurssilla käytettävä pelillistämisen keinoja on esimerkiksi se, että kurssilla ei niin sanotusti ole tehtäviä, vaan siinä on päästövähennyshaasteita.
Eli sen sijaan, että me tehtäisiin iso määrä tehtäviä kurssilla ja lopussa jonkunlainen tentti, niin me kerätään päästövähennyksiä. Käytännössä kyse on siis tehtävistä, jotka on vähän niin kuin brändätty uudelleen. Kyse ei ole sen monimutkaisemmasta asiasta, mutta käytetyt termit ja luodut mielikuvat niiden avulla, niin ne muokkaa hyvin paljon sitä, miten asioita koetaan ja nähdään. Ja lineaarisuudesta vapauteen toinen keino tällä kurssilla tarkoittaa sitä, että jos muistatte aiemmin tuossa dialla oli se tyypillinen verkkokurssirakenne, jossa luettavat tai muuten läpikäytävät materiaalit seuraavat toisiaan, niin tässä vapaudessa on kyse siitä, että opiskelija voi liikkua kurssilla oikeastaan miten haluaa ja kerätä sitten niitä päästövähennyksiä, eli käytännössä suorittaa tehtäviä. Ja teoriasta käytäntöön, tämä on totta kai semmoinen asia, joka on hyvin, hyvin monessakin opetuksessa aina vähän niin kuin esillä. Eli käytännönläheisyys on hyvin tärkeää myös silloin, kun pelillistetään kurssia. Koska vaikka me saataisiin pelillistämisellä tuotua siihen kurssiin mielenkiintoisia elementtejä ja jännittäviä sisältöjä, niin se on kuitenkin erittäin tärkeää, että me saadaan yhdistettyä käytäntöön ne kaikki asiat. Ja tässä tapauksessa vaikkapa ne päästövähennykset. Eli ilmastonmuutoksen opettamisesta pelillistämisen esimerkki käytännössä voidaan kiteyttää niin, että pyritään tekemään tehtävistä mielenkiintoisia ja kurssista semmoinen vapaampi, joten opiskelija voi ikään kuin seikkailla siinä ilmastonmuutoksen maailmassa sen sijaan, että hänelle pakotettaisiin tietyssä järjestyksessä sisältöä eteen. Semmoinen. Sittenpä meillä olisi toinen esimerkki myös. Joo, sitten meillä olisi tuommoinen e-svenska 2OP, ja tässä tapauksessa pelillistäminen antaa opiskelijalle nimenomaan mahdollisuuden päättää itse, mitä haluaa. Esimerkiksi meillä on tässä kuvassa näkyy semmoinen tälle kyseiselle kurssille lisätty roadmap, jossa opiskelija voi valita oman polkunsa, mitä hän haluaa opiskella, koska kyse on virkamiesruotsista useammalle alalle, niin siellä on esimerkiksi pelialaa, e-sporttia, on, sitten on matkailua ja sairaanhoitoa voit valita sieltä. Ja opiskelija voi käydä noi kaikki haluamassaan järjestyksessä läpi. Sitten korostuu, että milloin haluaa. Tällä kurssilla meillä on semmoinen kustomoitava aikataulu, että voi tehdä ajasta ja paikasta riippumatta käytännössä milloin haluat tuon kurssin. Sitten, miten me ollaan pelillistämisen keinoja käytetty tässä. Ollaan toi lineaarisuus muutettu vapaudeksi nimenomaan tällä roadmapilla. Toisteisuus on rooleiksi. Siellä on meillä tehtäviä seassa, joissa opiskelijat valitsee Teams-kavereiden kanssa rooleja ja käyvät keskusteluja ruotsiksi. Ja samankaltaisuus sitten vaihtelevaisuudeksi, eli siellä on erilaisia tehtäviä. Käytännössä puhutaan, niin kuin tuossa kuvassa näkyy, on 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Niin kutsutaan roadmapiksi jokaista numeroa, niin jokaisessa roadmapissa on erilaiset tehtävät ja omanlaiset tehtävät. Ja sitten pitää muistaa, että ei ole pelkkää peliä eikä hauskaa. Et pitää myös opiskella. Et näitä me ollaan yritetty näihin kursseihin sisällyttää. Jeps, justiinsa niin kuin pedagogisessa mielessä, niin pelillistämisessä ei ole kyse mistään semmoisesta käytännössä mullistavasta ilmiöstä, jossa kaikki tehdään täysin toisella tavalla, vaan on aika sinällään yksinkertaisia asioita ja semmoista sanotaanko vähän eri tavalla ajattelua. Sitä tässä hyvin pitkälti on kyse, mutta silti vaikka mitä mullistavaa tässä ei välttämättä olisikaan, niin etuja on pelillistämisellä hyvin monia. Sitten siirrytään noihin pelillistämisen etuihin. Mitä hyötyä siitä on? Elikkä ensinnäkin pelillistetyissä kursseissa koetaan semmoinen wow-efekti, että kun tehdään pelillistettyjä kursseja, se koetaan kiinnostavaksi ja uudeksi. Ja tästä syntyy se positiivinen wow-efekti. Ja tällä tavalla asia jää helpommin mieleen ja opiskelija muistaa sen onnistumisen sekä missä yhteydessä se onnistuminen on saatu.
Sitten pelillistäminen edistää yhteisöllisyyttä, ja tälleen voidaan kannustaa opiskelijoita jakamaan omaa osaamistaan. Pelillistämisellä saadaan lisää potkua opiskeluun, eli opiskelijat voidaan motivoida jonkin yhteisen tavoitteen saavuttamiseksi tekemään verkkokursseja, esimerkiksi vaikka just tätä äsken mainittua e-svenskaa. Sitten tällä tavalla me saadaan opiskeluun semmoinen uusi tuulahus, ja kuten sanotaan, vaihtelu virkistää, kun verrataan tähän perinteisempään opetukseen näitä pelillistettyjä kursseja. Sitten pelillistetyt kurssit edistää aktiivisempaa läsnäoloa. Eli kun meillä on pelillistettyjä elementtejä näissä kursseissa, niin ollaan huomattu meidän omissa kursseissa, että opiskelijat on läsnä enemmän ja ne on motivoituneempia tekemään asioita. Sitten voidaan siirtyä lisää sinne, mitä löytyy. Eli lisää etuja. Palaute on välitöntä. Eli kuten peleissä, pelaajat tietää koko ajan, onko ne voittamassa vai häviämässä sitä kyseistä peliä. Ja sitten MOOC-kursseilla opiskelijat tietää koko ajan, onko he edistymässä kurssilla oikeaan vauhtiin vai jäämässä jälkeen. Sitten pelillistäminen voi toimia motivaattorina. Ja tällä mä tarkoitan, että tämmöinen äsken mainittu kokoaikainen monitorointi toimii myös motivaattorina opiskelijoille. Kun hyötypeleihin otetaan käyttöön pelillistäminen, tuo semmoisen jännän, ollaan havaittu, että se tuo semmoisen jännän hyödyn. Eli opiskelijat haluaa nimenomaan sitä nopeaa ja jatkuvaa palautetta, kun he tekevät näitä pelillistettyjä kursseja, ja se muuttuu semmoisesta häiritsevästä elementistä tarpeelliseksi, tämä jatkuva palaute. Sitten tämmöinen pelit edistää multitaskausta, ja tällä mä tarkoitan sitä, että suurimmassa osassa peleistä pelaajien täytyy hoitaa useampaa tehtävää yhtä aikaa, kuten esimerkiksi juoksemista ja väistelyä ja mitäs voisi vielä tavaroiden keräämistä. Ja kuten tekin varmasti tiedätte, niin nykyaikana niin enemmän kuin koskaan joudutaan tekemään asioita yhtä aikaa. Ei saa ikinä olla yhteen asian keskittyneenä. Ja me tarvitaan tätä multitaskausta enemmän ja enemmän, niin me voidaan käyttää MOOC-kursseja niin kuin tämän taidon oppimiseen. Jep. Tuossa tuli aika paljon noita pelillistämiseen liittyviä hyviä puolia. Ja tosiaan, kuten sanottua, niin kyse on pitkälti sitä, että ajatellaan asioita vähän eri tavalla. Ja mitä me ollaan huomattu, me työskennellään pelillistettyjen kurssien kanssa käytännössä joka päivä. Niin ollaan huomattu nimenomaan se, että se opiskelijan näkökulma on tosi tärkeä ottaa huomioon. Eli se, että ei pelillistetä vaan pelillistämisen vuoksi, vaan tehdään sitä tavoitteellisesti. Niin kuin Jyri tuossa aiemmin painotti, niin se tavoitteellisuus on hyvin tärkeää aina, kun pelillistetään jonkunlaista sisältöä. Mutta meillä on myös tähän loppupuolelle kerätty vähän vinkkejä, että millä tavalla tätä pelillistämistä voi sitten oikeasti hyödyntää. Tässä on käyty läpi tiiviissä paketissa pelillistämisen perusteita ja sitten muutama tai pari esimerkkikurssia. Ja tässä on sitten tämmöisiä ydinpointteja. Eli tuossa äsken jo mainitsinkin, että oppijan näkökulma on todella tärkeä tässä. Ja ensimmäinen vinkki onkin, että anna avaimet oppijalle. Tarkoista ohjeista valinnanvapauteen. Tämä tarkoittaa sitä, että jos meillä on käytössä vaikkapa ilmastonmuutokseen tai johonkin kieleen liittyvä MOOC-kurssi, niin opiskelijoilla on hirveän paljon erilaisia taustoja. Ja yksi asia ei toimi kaikille. Eli vaikka pelillistäminen joskus ehkä näyttäytyy vähän turhankin positiivisena ratkaisuna, joka avaa joka ikisen lukon, niin asia ei kuitenkaan ole näin, vaan meidän pitää ottaa huomioon se, että niitä lukkoja avattavina on hyvin monia erilaisia. Eli valinnanvapautta kannattaa korostaa aina kun mahdollista. Antaa opiskelijan itse päättää, mitä tekee, milloin tekee. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että se tavoite jotenkin unohtuisi. Toinen vinkki, muista monipuolisuus. Eli jos meillä on erilaisia tehtäviä,
niin aivot totta kai aktivoituu sitten eri lailla. Saadaan vaihtelua. Jyrikin tuossa aiemmin mainitsi, että pelillistämisellä voidaan tehdä vähän tylsähköistäkin asiasta kenties mielenkiintoisempi. Mutta me ollaan kumminkin huomattu myös meidän omissa selvityksissä, että yksinomaan pelillistäminen ei niin kuin riitä tekemään jostain asiasta jännää, missä taas korostuu se tavoitteellisuus ja selkeys. Eli kun siis ei haluta tehdä yksinomaan hauskaa, vaan myös oikeasti toimiva ja hyödyllinen sille opiskelijalle. Kolmas vinkki on eläytyminen. Eli niin kuin Jyrikin tuossa mainitsi Esvenska-kurssista kertoessaan, niin semmoinen roolien käyttö on oikeasti todettu aika toimivaksi. Se toimii eritoten silloin, jos opiskelijat pääsee keskenään juttelemaan, tai vaikka verkkokurssilla ihan vaan keskustelupalstalle viestittelemään. Mutta se toimii hyvin myös silloin, kun opiskelija tekee täysin itsenäisesti kursseja. Ihan niin kuin esimerkkinä voitaisiin ottaa niin, että sen sijaan, että pitäisi selvittää jotain rekrytointiin liittyviä lakeja, niin opiskelijan pitäisikin ottaa rekrytoinnista vastaavan henkilöstöjohtajan rooli ja suunnitella jonkinlainen rekrytointiprosessi. Eli ihan näin yksinkertaisista asioista oikeasti voi olla kyse, kun puhutaan pelillistämisestä. Roolit myös kuuluu siihen hyvin vahvasti. Sitten neljäs vinkki on ohjeista tarkasti ja suorasanaisesti. Taas tämmöisiä aika niin kuin käytännön perusasioita, eli taas kytkeytyy siihen tavoitteellisuuteen. Meidän kannattaa kertoa heti alussa, mitä kurssilla tapahtuu, miksi, mitä sitä saa, mitä tavoitellaan. Ja niin kuin alussa tuli ilmi, niin hyvin monesti luvataan kaikenlaista hienoa sanan käänteillä, luodaan mielikuvaa todella vakuuttavasta ja mukavasta sisällöstä, mutta todellisuus on toinen. Eli kannattaa panostaa konkretiaan, olla hyvin konkreettinen ja kertoa selkeästi, mitä on tulossa, koska monissa selvityksissä opiskelijat kertoo myös sitä, että verkkokurssit on monesti vähän toista kuin mitä on luvattu. Voi olla esimerkiksi, että sisällöt ei ole aivan sitä kuin mitä siellä kurssikuvauksessa on kerrottu. Eli tarkkuus, suorasanaisuus, selkeys heti kurssin alussa auttaa aina. Oli sitten pelillistettyä sisältöä tai ei, mutta etenkin jos on pelillistetty. Sitten viides on tämmöinen meidän tämän päivän aiheeseen ehkä kaikkein sopivin sääntö eli, tai vinkki, että muista pelillistäminen. Koska erilaisia oppijoita on todella paljon. Meistäkin tässä on 10 ihmisiä linjoilla. Jos meistä kaikki lähtisi tekemään samaa kurssia, niin me koettaisiin se hyvin eri tavalla. Varmaankin kaikki. Totta kai on yhtäläisyyksiä myös, mutta kaikki on yksilöitä, kaikki oppii eri tavoin. Ja myös MOOC-tyylisissä verkkokursseissa me voidaan ottaa huomioon erilaiset oppijat. Ihan vaikka ne, että millaisella sisällöllä ihmiset tykkää opiskella, minkälainen sisältö heille kaikkein parhaiten toimii. Pelillistämisen keinoilla me voidaan tehdä kursseista monipuolisempia, mielenkiintoisempia, täten soveltuvampia myös yhä useammille oppijoille. Tietenkään täydellistä kurssia ei varmaan, ainakaan itse en ole sellaisen törmännyt, täydellisyys lienee hyvin haastavaa, mutta ainakin monipuolisuutta korostamalla, niin me pystytään tekemään kursseista parempia, mielenkiintoisempia ja pelillistäminen auttaa meitä siinä. Samaten nämä toteutustavat on hyvä pitää monipuolisena sillä tavalla, että sitä lineaarisuudesta justiinsa pyrittäisiin pois semmoiseen vapaampaan toteutustapaan. Ja käytännössä se korostaa myös sitä roolien ja tavoitteellisuuden merkitystä. Eli jos vaikka kurssissa on hyvin monta erilaista osiota, josta opiskelija voi valita, niin meidän ei tarvitse edes jakaa niitä osioita mitenkään aihepiirien mukaan, vaan voidaan suoraan tehdä niistä rooleja. Opiskelija voi eläytyä johonkin esimerkiksi omalle alalleen tyypilliseen rooliin tai ammattiin tai oikeastaan mihin tahansa. Mahdollisuudet on ihan täysin rajattomat. Mutta sitten erittäin tärkeä asia on myös tuo, että pitää suunnitella hyvin tarkasti, miettiä hyvin tarkasti, mitä tehdään, miksi tehdään ja uskaltaa, haluta ja kehdata rohkaistua pyytämään apua. Koska vaikka meillä olisi miten hyvä idea, vaikka meillä olisi miten hyviä suunnitelmia, niin me tarvitaan myös apua ja useita tai erilaisia näkökulmia siihen, miten asioita voidaan tehdä. Tässä lopussa voitaisiin vielä sanoa pari sanaa tästä meidän Educamu-alustasta. Haluatko Jyri vaikka lyhyesti kertoa, että minkä takia just Educamu on hyvä, erinomainen valinta tämmöiseen pelillistettyyn MOOC-oppimiseen? Joo, ehdottomasti, kunhan noin, toimihan se kamera. Elikkä siis, joo, tämmönen häpeilemätön mainos tähän loppuun, että Educamu, missä me tehdään töitä, siellä on
Me tarjotaan siis räätälöidyt kurssipaketit, eli kun opettaja tulee meille pyytää jotain kurssia, niin me otetaan sitten koppia siitä ja lähdetään kehittämään just opettajille räätälöityä kurssipakettia. Käydään keskusteluja. Petri on siinä mukana alussa antamassa vinkkejä, että mitä voisi tehdä, minkälaisia voisi tehdä. Ja sitten sen jälkeen minä ja kaikki muutkin tuossa hypätään mukaan katsomaan ja tekemään, visualisoimaan sitä kurssia semmoksi tosi tyylikkä ja mukavan näköiseksi. Sitten väittäisin, että ollaan markkinoiden monipuolisin oppijalle suunnattu alusta ja sulavin sellainen Suomessa. Ja sovelluslatauksia ei missään mielessä tarvi. Se on semmoinen yksi, mistä ollaan huomattu, että se joskus vetää asiakkaita, eli opiskelijoita, poispäin. Eli kaikki toimii verkossa, selaimella ja puhelimella myös. Sitten tuossa on QR-koodi. Voitte käydä kokeilemaan ihan edukamua, minkälaista tavaraa siellä on. Eli kun menette sinne demoon, niin siellä näkyy, kerrotaan hieman mahdollisuuksia, sitten ominaisuuksia näytetään, ja sitten siellä on semmoinen lyhyt 15 minuutin mittainen parhaat pizzat-kurssi, ja tämän jälkeen teidän pitäisi olla vähintään samalla tasolla kuin kotipizza huippukokit, ellei jopa parempia. Tämä on lupaus. Kyllä. Mutta tosiaan siis, edukamu on pitkälti rakennettu semmoisen pelillistämisen varaan, sen takia haluttiin tässä mainita myös siitä. Tuolla QR-koodin takana olevalla sivustolla on myös paljon kaikenlaisia vinkkejä pelillistämiseen, muun muassa ihan kurssin käsikirjoittamiseen sun muuhun. Eli siellä kannattaa käydä vierailemassa, jos haluatte. Ja meihinkin totta kai voi ottaa yhteyttä. Tänään voi kysellä asioita ihan vapaasti ja myöhemminkin pystyy ottamaan yhteyttä, jos aihe kiinnostaa enemmän. Mutta mietittiin vielä lopuksi, että kukin voisi tässä tämän päivän aikana, tässä tauon aikana, joka seuraavaksi tulee, niin tai jossain vaiheessa tässä, muistaakseni tämän jälkeen, en nyt ole varma, mutta kuitenkin miettii tuommoisia kurssituotannon kultaisia sääntöjä. Eli kun nyt ollaan tässä aamuna puhuttu jo useammastakin näkökulmasta MOOC-kursseista, me ollaan tässä tuotu tätä pelillistämistä ja kohta vielä jatkuu samalla linjalla, niin mietittiin, että voisi olla aika mielenkiintoista, jos vähän miettisi itse kukin sitä, että mitkä olisi just itselle semmoisia kultaisia sääntöjä, mitä on hyvä pitää mielessä ja mihin kannattaa eritoten kiinnittää huomiota. Koska me ollaan huomattu, että tämmöiset lyhyet säännöt, koonnit auttaa muistamaan asioita aika lailla hyvin ja kehittämään omaa toimintaa. Ja just sen takia mekin ollaan täällä pelillistämisestä puhumassa. Me pyritään tekemään kurssista mielenkiintoisempia, toimivampia ja erityisesti opettavaisempia ihan kaikille niiden tekijöille. Mutta, tämmöinen paketti oli meille. Joo, sitten me voitaisiin ottaa ihan kysymyksiäkin tässä välissä. Jos tulee, niin saa aukaista mikkiä ihan, tai muistaakseni kerkee tässä vielä ottaa muutamat kysymykset. Joo, kyllä kerkee. Meillä on tässä on aikaa vielä sitten keskustelulle. Siellä olikin Teijalta tuli jo tuossa vähän aikaisemmin kysymys, että noita esimerkkejä, mitä sinä siellä näytit, kyllä, tai kumpi se teistä nyt näyttikään siellä aikaisemmin, että mistä nuo muukit sitten löytyy. Joo, meillä on löytyy muukit sellaiselta sivulta kuin edukamu.fi. Ja sieltä me pystytään hyppää edukamu.fistä esimerkiksi supertietokoneiden perusteisiin tai ilmastonmuutoksen perusteisiin. Nämä on nämä yleiset introkurssit, mitä meillä on, ja ne löytyy suoraan tuosta etusivulta, kun pikkusen rullaa alaspäin. Siinä on semmoiset oikein hyvät esimerkit, mitä kannattaa käydä katselemaan. E-Svenska on meillä vielä pilottivaiheessa, ja sitä me ei voi antaa yleiseen jakoon vielä. Että saitte tämmöistä pientä sneak peekkiä tulevasta kurssista. Sitten oliko siellä jotain muita kysymyksiä, hetkinen? Joo. Katsotko itse vai luenko minä sinulle täältä? Voin katsoa itse. Ei. Siellä on
Mika on kysynyt noista automatisaatiosta. Joo, eli siis tämmöinen välitön palaute. Mika kysyy, että miten tällainen välitön palaute voitaisiin toteuttaa tai automatisoida. Eli meillä esimerkiksi tehdään sillä, että kun sä teet tehtävän, niin siitä tulee suoraa palaute, että onnistuko se vai epäonnistuko se. Ja molemmat totta kai positiivisen kautta. Me ei haluta ajaa opiskelijoita missään nimessä pihalle näiltä kursseilta. Eli vaikka menisi väärin, niin luultavasti siinä totta kai sanojen vaiheella, että kaikki ei ole samanlaisia, mutta kaiken kaikkiaan niin kuin loppusanoma palautteena, että hei, ihan hyvin vedit, mutta kokeilepa ihan pikkusen uudestaan, niin saadaan vielä parempi. Ja sitten positiivinen on tietysti, jos se menee läpi, niin älyttömän hyvin tehty, jatka samaan malliin. Sitten siellä voidaan jopa näihin kyseisiin tehtävän jälkeisiin palautteisiin niin laittaa vaikka lisää materiaaliakin, jos kiinnostut aiheesta, niin käy kattoon tämmöinen tai jotain vastaavaa. Tämä niin kuin mahdollisuudet on rajattomat. Ainoa, mikä on rajoittanut, on mielikuvitus tässä tapauksessa. Juuri näin. Siellä oli Sannalla kysymys, että voiko kysyä ääneen, niin totta kai. Ehdottomasti. Joo, moi. Mä oon Lukkarissa Sanna Humakista ja kiitoksia mielenkiintoisesta esityksestä. Itse ainakin sai paljon ideoita, mutta sitten sellainen kysymys, kun meilläkin mietitään noita muukkeja, niin kuin varmaan nyt kaikissa korkeakouluissa, ja ne on kuitenkin, kun ne on niin kuin tarkoitettu massoille, ajasta ja paikasta riippumattomia, pitkällä ajanjaksolla suoritettavia opintoja, niin sitten mä mietin vuorovaikutusta, jota tekin korostatte. Tokihan sitä saa automatisoitua, vaikka tosiaan, että se tulee ikään kuin tämmöisenä, niin kuin mainitsit, tämmöisenä palautteena tai muina, mutta että kun tuntuu, että meidän opiskelijat ainakin kaipaa tosi paljon sitä niin kuin keskinäistä vuorovaikutusta myös ja tämmöistä niin kuin yhteisöllisyyden tuntua, niin kuinka teidän mielestä voidaan sellaista rakentaa tämmöisellä ajasta ja paikasta riippumattomalla, joka on, että kukin tulee ja menee ja suorittaa missä ajassa haluaa sen kurssin, niin kuinka he saavat niin kuin toisinsa sen vuorovaikutuksen syntymään? Joo, tuo on erittäin hyvä kysymys ja ollaan mekin mietitty hyvin. Oikeastaan monelta kantilta tässä, ja meillä on jo olemassa sekä kehitteillä semmoisia komponentteja, joilla esimerkiksi tämmöinen keskustelupalstamainen yhteydenpito onnistuu. Myös semmoinen chat-tyylinen keskustelu, joka sitten edellyttää samanaikaista paikalla olevan opiskelijoita, on mahdollista. Mutta esimerkiksi semmoisilla palstoilla, joilla voi jakaa ajatuksia oikeastaan myös ajasta ja paikasta riippumatta, niin semmoisilla voidaan pyrkiä siihen vuorovaikutuksellisuuteen, että tietenkin semmoinen kasvokkain tehtävän vuorovaikutuksen korvaaminen on hyvin vaikea, ja se ei tietenkään ole myöskään tavoitteena näissä MOOC-tyylisissä kursseissa, mutta käytännössä teknisillä erilaisilla komponenteilla sitä pystytään toteuttamaan, ja mahdollisuuksia on siinäkin hyvin, hyvin paljon loppujen lopuksi, että niin kuin Yri tuossa aiemmin totesi, niin mielikuvitus se useimmiten on se, joka rajoittaa, eikä niinkään se tekninen puoli. Mutta esimerkiksi tämmöisillä kursseihin helposti sisällytettävillä palstamaisilla keskustelualueilla voidaan tämmöiseen pyrkiä. Ja ne on myös ihan toiminut monessa tapauksessa. Kiitos. Saanko mä jatkaa tästä? Totta kai. Niin meillä itse asiassa meillä on tehtykin tämmöisiä myös, siis, että keskustelupalstoja on paljon. Ja meillä on vähän ongelmana, että ne ei ole ollut muukkeja, vaan verkkokursseja, jotka on vaikka vuoden auki ihan tavallisia verkkokursseja. Sitten siellä on tämmöisiä keskustelualueita, joilla nimenomaan halutaan luoda sitä, että he keskenään edes keskustelevat tietystä aiheesta. Ja me on vielä laitettu niin, että siellä tulee aina tietty määrä opiskelijoita tiettynä, että vaikka 30 tietyllä viikolla, jotta se pysyy niin kuin hallittavana opiskelijan näkökulmasta. Mutta sitten meillä sattuu sellaisia tilanteita, että joku kuukausi onkin hiljaisempi ja siellä ei olekaan niin paljon opiskelijoita ja sitten me saadaan palautetta, että siellä ei oikein synnykään sitä tai ei saada itse sitä palautetta toiselta, mitä jonain muuna kuukautena toiset saa, että meillä niinku, se ei niinku tasaisesti pyöri, että se on ollut meillä vähän haasteellista. Sitten yksi vaihtoehto tuohon voisi olla esimerkiksi vertaisarvioitavat tehtävät. Yksi esimerkki, mikä tulee heti mieleen, niin on toi Elements of AI, mikä on siis Helsingin yliopiston verkkokurssi, MOOC. Niin siellä on semmoisia tehtäviä, joita löytyy tosi meiltäkin, mutta niitä ei ole vielä massoille tarjottu näitä tehtäviä.
että ne on vielä työn alla, mutta kyseisellä kurssilla on siis vertaisarvioitavia tehtäviä, jotka lähetetään verkkoon, ja sitten se alusta arpoo siinä vaiheessa, kun sä teet sitä kurssia, niin arpoo sieltä monien satojen vastauksien seasta yhden vastauksen, joka sun pitää vertaisarvioida, ja sen jälkeen antaa palaute, oliko se kyseinen vastaus oikea, oliko se hyvä, ja vai oliko se vaan kirjoitettu pelkkää A:ta ja B:tä, että saadaan vaan esseetehtävä jollain tavalla läpi. Tällä tavalla me pystytään estämään niin kuin tämmöinen, miten mä sanoisin, vilpillinen toiminta, että painetaan, lähdetään keittämään kahvia, laitetaan A-pohjaa ja toivotaan, että se menee läpi. Että siinä tulee se pelote, että sä jäät kiinni. Ja sitten tällä tavalla myös saadaan sitä vuorovaikutusta niin kuin automatisoitua periaatteessa. Joo, siinä kiitos. Kuitenkin... Itse asiassa Moodlessakinhan on työpajatoiminnossa esimerkiksi just tuo, että voidaan vertaisarvioita arpoa siellä, että näitä on, mutta meillä on oikeasti ongelmana välillä se, että koko vuoden auki olevana kurssilla niin joku kuukausi onkin hiljaisempi ja siellä ei tahdo tulla näitä, että meillä on, ehkä se ei ole sitten niin tasasta, eikä meillä ole niin paljon sitten ollut niitä opiskelijoita siellä samaan aikaan, mutta kiitos. Olisiko vielä kyssäreitä? Mielellään vastaile. Tai Petrikin vastailee. Siellä on Teijalta tullut kysymys. Minkälaiset tiimit asiantuntija, aihe plus pelillistämisasiantuntija plus muut teillä on ollut tekemässä muun muassa ilmastonmuutoksen perusteet ja kuinka paljon se on vaatinut resursseja, aikaa ja rahaa? Tuosta ajasta ja rahasta minä en valitettavasti pysty ihan täysin mustaa valkoisella sanomaan, koska mä tulin tähän ihan pikkusen myöhemmin, että se oli jo valmiina tämä kurssi, kun minä hyppäsin tähän kelkkaan, mutta tietääkseni siihen meni parisen kuukautta, kolmisen kuukautta aikaa, että siihen kuluu tämä opettajamateriaalin valmistelu ja sen jälkeen meille meidän pelillistämisasiantuntijoille, verkkopedagogeille ja muille varattiin kuukausia aikaa. Et käytännössähän siis se aikaa syövin osuus tässä tapauksessa on nimenomaan se sisällön tuottaminen. Vastasiko tämä kysymykseen ollenkaan vai oliko tämä ihan tyhjänpäiväistä jupina? Ja hyvä. Sitten siellä oli tätä talon enemmän kommentti, mutta käsittääkseni Elements of AI:ssa on sidottuna myös opiskelijoita, jotka ovat vertaisarviointia valvomassa, siis kurssin ulkopuolisia opiskelijoita rekrytty. En tiedä, en ole siis itse tehnyt sitä kurssia, joten en voi sanoa, mutta kuulostaa järkevältä ja jos henkilökohtaisesti saisin päättää, niin voisin mennä ihan samalla niin kuin tavalla edetä tämän vertaisarvioinnin kanssa, koska valitettavasti internetti on sen verran inhottava paikka, että jos nimettömästi pystyt kirjoittamaan mitä tahansa, niin sieltä tulee yleensä törkeyksiä väistämättä. Kiitos. Elisa Hartikainen Lapin AMKista. Sellaista kysyisin ihan tuohon teidän alustaan liittyen, kun mä kävin tuolla teidän nettisivuilla. Niin sieltä ei nyt, mulle ei nyt selvinnyt, ja anteeksi, jos olette sanonut jossain vaiheessa omaa puheenvuoroa tämä asia, mutta siis onko kyseessä maksullinen alusta, minne kuka tahansa voi lähteä luomaan omaa kurssia, jolla jotain hintaa vastaan, vai onko se siis, mulle ei selvinnyt sieltä nettisivulta tämä asia. Joo, tämä on meidän tavoite, että siitä tulee alusta, jota pystyy ihan kuka tahansa opettaja, koska me tarjotaan siis opintopisteitä, niin se täytyy olla jonkunnäköinen pedagoginen vastuu siitä. Eli opettaja tässä tapauksessa tarjoaa meille kurssia ja sitten me lähdetään siitä tekemään kurssia. Tämä on siis meidän tavoite. Tällä hetkellä me toimitaan sillä lailla, että tulee sähköpostia yleensä ja ehdotusta ja meidän pitää sitten se katsoa KAMKin sisäisesti, että onko meillä aikaa ja resurssia lähteä tekemään, että suuri osa näistä kursseista, mitä meillä on, niin on tehty tällä hetkellä hankkeiden avulla.
ja ne on sitten laitettu tuonne avoimeen. Mut jos te haluatte lähteä tekemään esimerkiksi Edutakamulla kurssia, niin ei muuta kuin sähköpostia tulemaan, niin sieltä meiltä henkilöt vastaa ja saadaan mahdollisesti yhteistyötä aikaiseksi, koska mielellään tehdään muidenkin ammattikorkeakoulujen kanssa yhteistyötä. Tarkoitus ei ole missään nimessä sille, että Kajaanin ammattikorkeakouluopettajat tekee vain yksin näitä kursseita. Eli ymmärsinkö nyt oikein, että tällä hetkellä se on ilmaista? Että jos mä haluaisin tuottaa teidän Edukamun kautta kurssi, niin se ei maksa mulle mitään? Meillä ei ole ollut tämmöistä keissiä vielä. Että meidän pitäisi niinku katsoa tämä. Joo, eikö lähinnä kiinnostaa tuo teidän alustan mahdollisuudet, että minkälainen, mä oon itse tehnyt senseillä muutaman kurssin ja nimenomaan tuommoisia standalone-kursseja, niin totta kai kiinnostaa nähdä ja olisi mielenkiintoista kokeilla, että minkälaisia mahdollisuuksia tuo teidän alusta niin kuin, nimenomaan tuo vuorovaikutuksen osalta suo, koska todettu on, että monet alustat on aika kankeita nimenomaan sen vuorovaikutuksen osalta, tai saa keksiä kikka kolmosia, jotta saa sitä vuorovaikutuksellisuutta ja pelillisyyttä sitten ja tuommoiseen standalone-kurssiin, ja että se käyttökokemus opiskelija olisi mahdollisimman mielenkiintoinen ja niin kuin sanoitte, nimenomaan koukuttavaa, että saadaan porukka pysymään kurssilla alusta loppuun asti ja draaman kaari pysymään hyvänä. No, tehdäänkö me sille, että kun tämä olisi niin kuin eka keissi, niin sä laitat vaikka mulle sähköpostia ja lähdetään keskustelemaan tästä asiasta, että mitä me voitaisiin tehdä, miltä se kuulostaisi? Kiitos kovasti tästä tarjouksesta. Tämä voi olla paljon mahdollista, että tähän on pakko tarttua jossain vaiheessa. Eli on suoraan sitten yhteydessä. Hyvä, kiitos. Kiitoksia. Joo, minä vielä tuohon laitan tuohon yleiseen keskusteluun tuon sekä meidän laskeutumissivu, jossa on yleisesti mahdollisuuksista, jota Edukamu tarjoaa, sekä sitten tuon demon, jossa on tarkempi esittely siitä, miten alusta toimii. Siellä pääsee myös itse sitä kokeilemaan. Kiitoksia kysymyksistä ja mielenkiinnosta.